Tervetuloa tänne minun kotiradalleni Epilän frisbeegolf-puistoon, jossa itse asiassa tänä vuonna pelattiin myös yksi kierros Euroopan Amateur Openissa. Vähän eri leiskalla toki, mutta kuitenkin. Eikä siinä sen kummempia. Tervetuloa matkaan. Oliko edes täydellinen linja? Se on vielä parempi. That's so nice. Vähän vähemmän matala. Holy shit! Aika priima paikkaan tuli tää apua kyllä. Kompassilla, midarilla heitin, niin aika lähelle tätä OP:ta, mutta tästä on oikein hyvä jatkaa. Peili. Putilla. Aika hyvä putti oli tuossa ykkösväylällä. Miinus yksi tällä hetkellä. Kakkosväylä. 155 metriä, par 4. Ei muuta kuin pitäisi osua gappiin ja sitten forella häri korille, niin se on taattu pirkko. Sitten suoritetta. Kompassilla. Vähän leikkasi liian aikaisin, mutta kyllä sieltä jotakin. Liian aikaisin leikkasi. Ei tässä muuta kuin väylälle putata vaan. Sisäringi on aika jees. Very good. Se on aina mukava, kun saa täältä kakkosväylältä paarin pelastettua, koska tästä on otettu viikkokisoissakin aika isoa numeroa aina välillä. Muun muassa lumiukko. Kolmos väylä. 105 metrinen tämmönen hysse tonne korille. Nykyään aika helppo, ennen aika vaikea kun jää lyhyeksi, mutta hyvä kun osaa heittää pitemmälle, niin. Ei pitäisi ongelmia tuottaa. Tuossa on OP:ta ennen koria ja vähän korin tuolla vasemmalla puolella, mutta jospa ei sinne jouduta. Explorerilla haisen. Puske. Tai sisään. Do you think that's no, se on just siellä korin vasemmalla puolella OP:lla. En ollut OP:lla, just ja just sisällä. Kaksi alle tällä hetkellä. Sitten väylä 4. 114 metriä. Sille ihan pieneen ylämäkkeen ehkä. Sitten tuossa on OB-puro just ennen, tai siis just tän korin jälkeen tossa. Minkä korin? Tiin jälkeen tossa noin. Ja jos noihin puihin osuu, mitkä tuossa on, niin sitten todennäköisesti löytää itsensä vedestä. Älä unohda maailman merkittävintä mandosainia tuolla. Niin. Ja mandokin voi mennä väärin, jos oikein heitto epäonnistuu. Vähän liian vasemmalla ehkä. No niin, toi oli jo paljon paremman näköinen. Ihan ei jää. Hieno heitto. Pituus aivan törkeän hyvä. Korin tasalla aika lailla. Ei oo mitään pirkkuluukkia. Sairasta. Ei oo mandosta. Ei oo. Kauheesti en tiiltä edennyt, mutta jospa saa paikattua. Oh, that's so close. Skip ylämäkeä. Just hyssää. Joo. Putilla. Sitten Epilän ehkä kaikista vaikeiten pirkotettava väylä. Väylä 6. Kori on tuolla puitten takana, koivujen takana tuolla
tuolla Siimeksessä, että tota, sinne pitäisi jotakin pientä flexiheittoa distance driverilla saa. Lähdetään suorittamaan. Ihan mukavan pitkä heiton sai aikaiseksi. Vähän liikaa antsaa oli, niin tuli tänne väylä oikeaan reunaan, mutta kyllä tästä paari pitäisi pystyä pelastamaan. Sitten mun mielestä vähän tyhmä väylä. Kori on tuolla puitten Siimeksessä taas. Rystylinja tähän on tosi outo, että sen pitäisi kiertää tuolta niinku tuolta oikein kautta jotenkin. On tosi spesifi ja tyhmä heitto, mutta forella tosta pääsee tosi helposti niinku suoraan jostain syystä aina. Joten forella lähdemme suorittamaan. Aika solidi, mutta onko tää aika pitkä? Ei. Damn, rodi valehtelu. Tällä kertaa kori ei ole metsän Siimeksessä, mutta me heitämme metsän Siimeksestä korille, joka on tuolla aukealla. Tosi, tosi spesifi heitto, että jos se lähtee tuosta ton vasemman puolen puun vierestä, sen pitää olla todella lähellä sitä. Ja jos se vähänkin kääntää tonne oikealle päin noita roikkuvia oksia päin, niin se tippuu heti maahan. Tosi spesifi heitto ja matala. Oh man, that's early. Kädestä eli pesi. Joo, aika lailla tommonen sen pitäisi olla. Tuokin oli vähän liikaa oikea. Ah, okei, okay, never mind. Tässä näin. Takaisin 126 metrinen par nelonen. Ensin tota ylämäkkeen ja sitten tuolta lähtee heti sitten alaspäin viettämään. Aika lailla niinku sitten tästä kohtaa. Sitten OB-lammikko ja kori on se OB-lammikon takana. Aivan huikea. Pitäisi olla toki silleen helppo pirkku, jos avauksen saa onnistumaan. Eli mä sanoisin, että ylivakaalla kiekolla korkeahko haiseri tonne noin ja hyvälle jatkopaikalle siitä. Kinda like this one. Ilman tuota oksaa olisi ollut aika priima. Just tollanen. Just tollanen. Tässä väylällä halusi olla paljon enemmän tuossa vasemmalla. Näitten kahden puun vasemmalla puolella, että saa niinku helpo hyssen tonne korille. Oh, now that's perfect. So fucking money, man. Hell yeah! Give me five! Let's go. Väylä 10. Kori on tuolla. Jälleen kerran, jos zoomi toimisi. 114 metrin päässä tuolla. Eikä siinä. Avointa baanaa. Ei pidä näihin ensimmäisiin puihin osua. Lähdetään suorittamaan. Oi vittu, mikä kuksi. Hazardille. Vittu. Saintilla. Come on. Nice little flip and fade. Toidoo! Holy shit, toi hyvä. Millis? Se taisi olla Grace. Joo, fairway driveria, että tää ei niinku kerkeis tulla tänne hazardille asti, mutta liikkoo voimoa. Saintti tuli hazardille. Pari putti. Ahneella on paskanen loppu. Pokiputti. Mä mieluusti olisin ottanut tän Gracen. Tää on ihan, ihan heittämällä paras avaus tälle väylälle, minkä oon ikinä heittänyt.
Sitten taas Epilä tarjoaa parhaimmistoaan. Väylä 11, 99 metriä par 3. Tällainen ojan ylitysväylä. Sama oja, mikä oli väylällä 4 kans, on tuolla ton pienen tän kummun takana tuolla. Sitä en nyt näe, mutta OB-oja. Vaatii jonkun siis ehkä vaan joku 85-80, että se on niinku turvassa, että ei ole tuolla OB-lammikossa, mutta hieno väylä, hyvä väylä. Tuolta käpistä korille. Lähdetään heittämään midarilla. Aika milli. Hell yeah. Tää on hyvän näköinen. Hieno. Tässä on. Potentiaalinen holariväylä. Väylä 12, 81 metriä. Kori on tuolla. Näkyy vähän tuolla, jos zoomi taas toimisi. Tuolla näkyy Prodiskuksen kori. Sinne tuota aika lailla forea jollakin driverilla tai putteriryste. Joo, aika me. Joo, äskeisen väylän puttirapeilyksen jälkeen olen plus 1, mutta nyt sitten paarissa. Taas Epilän yksi hienoimpia väyliä. Väylä 14, toka vika väylä. 71 metriä tommonen antsa tonne tuolta. Pshuu, ja sitten se on korilla. Lähdetään suorittamaan. Taas tuli repeillettyä tuossa edellisellä väylällä. Pokin otin ja nyt taas yksi päälle. Täältä pitäisi pirkku ottaa. Kori on tuolla puitten siimeksissä tuolla. Aika tekninen heitto. Tällä putterilla tai midarilla tonne. Hell yeah!